se on liian haasteen nyt tällä kertaa, kun tää on ihan märkiä. Liukas maneri ja nää kumirenkaat ei ole ihan paras yhdistelmä. Päätä ei näin se. Tästä onnistu. Ja niin kuin näette, toi takarengas näyttää itse asiassa aika toisaalta. Siellä on vain noin 0,3 kiloa ilmaa. Se antaa vähän paremman pidon näillä esteillä. Jokkaan pystyy kääntää tätä kyörää pikkasen tässä rinteessä. Siinä on liukasti siinä. Ja tuolla on todella tarkkana. Lähdetään nyt seuraavaksi näiden harmaiden kynnysten päältä tästä. Niin kuin näkyy, tässä ei ole paljon tilaa laittaa jalkaa maahan. Ja toivottavasti me saan pidettyä tasapainon. Mennään ensimmäiselle kynnykselle. Sitten seuraavalle. Ja alas. Noin, kiitos. Ja itse asiassa voidaan katsoa vähän mitä trialissa on. Tää trialin A ja O. Eli auttaa jos tietää missä molemmat renkaat tarkalleen menee. Lähdetään taas tähän ensimmäisen kynnyksen päälle. Sitten tuo etupyörän täältä alas. Ja pyörät tää ympäri. Noin. Pieni 3 metrin kynnys siinä. Ne kauta uusiin korkeuksiin täällä. Tää vähän tuntumaan tähän liukkaiseen ramppiin. Sitten koirataan ylös saakka. Noin. 4 metrin korkeuteen. Edelleen sama ongelma. Tää tasanne on tosi pieni. Ja te voisitte oikeastaan auttaa tässä kohtaa näytöstä ja puhutaan mulle, jos venkaat menee lähelle reunaa, ettei vaan käy mitään vahinkoa. Ei oikein mitään kuullut tän kypärän läpi, mutta ilmeisesti siellä oli hyvin tilaa. Ja nyt voidaan päästä turvallisesti ja rauhallisesti täältä alas. Tätä on päälle. Se meinas vähän hirttää tää etujarru tuossa välillä, mutta onneksi sain pidettyä se kiinni. Vähän noin muovit näköjään särisee, mutta ei ole nyt anteeksi siitä. Voidaan kääntää tää pyörä kuitenkin tästä uudestaan ympäri. Ups. Nyt en kuule tiedä paljon enää viitsis taaksepäin mennä. Mut itse asiassa mä silti pystyn pitää vielä jalat jalkatammeilla. Joten siitä mielestä kaikki on ihan ok. Varsinkin jos mä saisin tän pyörän jotenkin ylös tästä vielä. Noin. Hyvin onnistu. Kiitos. Onko teillä mukavaa täällä? Joo. Mitä vartenhan tänne tullaan? Ja itse asiassa mä otan nyt muovit tosta kaiuttimista pois.